Mä luulen, että sulla on vähän alan vetää. Mä tulin kattoon olkaa. Mä odotan, kunnes hän tulee takaisin. Ai, Erne. Kalle se tää Tante se lake. Henreuja. Katsotaan. Saako taas? Haista paska! Kalle on nopee, Kalle on notkee. Koskaan hän ei aio paskat sotkee. Annas, kun mä luen sulle lusneulamnu. Sanna. Brutuspoika Paloinen. Tyttöjä rutkali. Ja kun kippari Kalle ulos tuli. Mun vuoro, oro. Lampit. Maitu. Vaan missä se on poika, joka vartiona piti päroit ravakon? Haki joukluksessa simnau. Einä kasan rasakanie. Oho, no siinä se oli se oikea. Jalladido! Läski pelleiden mun tyttöni Karitsalla. Mä tuli hakee olkalla takas. Niin haluaa olla, niin haluaa olla, niin. Jos haluat asioiden luistavan, tee ne itse. Voi ei! Minä liuun! Apua! Alas. Voi, missä kippari Kalle on? Minä Koita kestää, olkaa, mä tulen! Koita kestää, olkaa, mä tulen!